Ottakaa passit esille. Ottakaa passit esille. Ottakaa passit esille. Mutta jos putki on Venäjälle päin, niin silloin viimeksi käyt suomalaisen. Mikäs lippu vaihtaa? Pitäisikö joku käydä kääntämässä? Tää ei oo Tuolainen. Se on järvi. Niin joo. Laadoko. Nuori pari, jossa Kallialla Koska Karkkala ja Suutari ja sitten kuvaamaan paikkaa. Hitto on kyllä hienoja paikkoja. Joo. Hitto viikko. Ottakaa passit esille.